piippu tosiaan tuonne 45 asteen kulumaan. Polvet joustaa koko ajan pikkusen. No näissä ammunnoissa pidetään alavalmiudessa tuo ase varmistamattomana ja sitten sormi varmistuksella vaan niin kautta se ase nousee sitten tuonne kulumaan sieltä. Oletteko valmiit? Ampukaa! Salvasta, jolloin se sitten taas syöttää tuonne patronan tuonne pesään ja ase on taas ampumavalmis. Eli silloin ei tehdä sitä latausliikettä uudestaan. Thank you.
sate. Onko kivaa? Totta kai. Viisi. Kolme. 3. 10. Mitä? Järjestäpä ensi vuoksi helikopterin ovikonekiväriammunnan.